Namaste, rakkaat joogit. Tervetuloa taas joogaamaan kanssani tänne Dia Yoga YouTube-kanavalle. Ja tänään mulla on luvassa teille niin hemmotteleva lyhyt, mutta ytimekäs tunti. Tässä tunnissa lähdetään sitten oikein kunnolla öljyämään meidän kehoa kaikilla hemmottelevilla aika lattian läheltä tehtävissä liikkeissä. Ei ole mitään haastavaa, niin haastavaa, ettei ihan ensikertalainenkaan pääsisi tähän mukaan. Mutta jos olet jo kokenut jookin, niin tuut huomaamaan, että ehkä tässä on jotain uutta ja mielenkiintoista tässä sarjassa. Mutta no, tämä sarja perustuu siihen, että meillä kaikilla on välillä semmoisia päiviä, kun alaselkää sattuu, lantion jumissa, mikään ei oikein toimi ja energiat ei kierrä ja kaikki on pikkasen haastavampaa kuin tavallisesti. No, tämä tunti on just sellaisille päiville. Vapautetaan alaselkää kaikesta jännityksestä, vapautetaan lantiota. Olon pitäisi olla aika herkullinen tämän tunnin jälkeen, jotenkin jättäkäähän sitten kommenttia tai yläpeukkua tunnin jälkeen, mitä olitte tästä mieltä. Ja Dia Yogan nämä YouTube-kanavahan toimii siis lahjoituksien varassa, eli jos sulla on vara laittaa pieni kolehti, niin minä arvostan suuresti. Se on iso apu tällaiselle pienelle yogalan yrittäjälle. Niin kiitos teille kaikille tosi paljon jo tähän mennessä, kaikki ketä on aina tukenut mua, niin love you, kiitos. Mutta lähdetään sitten matkaan tähän tämän iltaiseen joogamatkaan. Rullataan matot auki, aloitellaan. Hyvä. Eli koko sarja tapahtuu selin makulta. Eikö ole jo heti semmoinen fiilis, että jes, mä valitsin tänään oikean videon. Käydään selin makulle makoilemaan ja kädet voit sitten tuoda hetkeksi vatsalle. Anna jalkoja olla vaikka lantion leveydellä. Ja lepää polvet vähän yhteen. Jos susta tuntuu, niin voit jalkoja vaikka avata matonkin leveydellä, kunhan pidät polvet yhdessä. Hyvä. Suljetaan hetkeksi silmät ja aloitellaan tämä meidän lyhyt, ihana, mehukas tunti pienellä hengityksellä. Kaiken A ja O. Hyvä. Hengitellään tästä ekaa keuhkot ihan tyhjiksi. Sisähengityksen lähdet täyttämään sieltä keuhkoja alhaalta ylöspäin, eli ensin vatsa nousee. Sitten rintakehä ja ihan sit tunne vielä, että solis luihin asti lähtee se sisähengitys. Ja sitten uloshengityksellä ensin rintakehä tyhjenee ja sitten vatsa laskee. Jatka näin vielä muutaman kerran syvää sisähengitys. Ja uloshengitys, pidä kasvot rentoina. Sisähengitys. Ja ulos. Vielä kerran syvä sisähengitys. Ja ulos. Oikein hyvä. Kävele jalkoja lantion leveydelle. Ensin vähän herätellään tästä lantiota tähän tuntiin. Eli ulos hengityksellä lähdet tuomaan polvia sivulle. Sisähengityksen jalat yhteen, polvet yhteen. Ja ulos. Sisähengitys. Ja vielä kaksi. Ja viimeinen uloshengityksellä avaat lantiota.
Sisähengityksellä tuo polvet takas ylös, oikein hyvä. Ja taas jalat on lantion leveydellä. Nyt laske kädet vartalon viereen, kämmenet kääntyy alaspäin. Lähdetään tekemään seuraavaa liikettä. Tämä on siis aivan ihaninta selkärangalle. Lähde ottaa ulos hengitys ja paina alaselkä tiukasti lattia. Huomaa, että se selkä niinku pyöristyy, napa painaa alaspäin. Ja sisähengityksellä lähde tuomaan häntäluuta kiinni lattiaan ja notkista selkää. Ja ulos, painaa alaselkä lattiaan. Sisähengityksellä notkista. Tämä ei pelkästään hemmottele meidän selkärankaa, mutta tämä myös vahvistaa meidän lantiota ja lantiopohjaa. Sisähengitys, notkista. Ja ulos, paina selkälattia. Viimeisen kerran. Sisähengitys. Ja ulos, lähde painaa selkälattia. Tätä samaa liikettä me jatketaan koko sarjassa. Halataan sieltä nyt vasen polvi rintaa kiinni, risti sormet vasemman säären päältä. Ja me tehdään sama liikettä, eli sulla on se polvi siellä rinnassa kiinni. Sä otat sisään hengityksen, sä notkistat selkää. Ja ulos hengityksen, paina alaselkä lattia. Sisään hengitys. Ja ulos. Sisähengitys ja ulos. Sisähengitys viimeinen ja ulos. Oikein hyvä. Nyt tuodaan kädet alas vartalon viereen, suorista vasen jalka. Ja lähdet tekemään tätä samaa liikettä jalka suorana. Eli ulos hengitykseen painaa alaselkä lattiaan. Sisähengityksellä samalla kantapää liukuu pois, sä notkistat selkää ja ulos. Ja sisähengitys. Ja ulos. Liike on niin pientä, mutta niin tehokasta. Vahvistaa selkää, venyttää lonkakoukista ja paina kantapää vielä kerran pois. Ja ulos hengityksellä tuo alaselkää lattiaa. Hyvä. Tuo nyt käsi, vasen käsi sinne pään viereen. Hyvä. Ja sisähengityksellä, kun selkä notkistuu, lähde kurottaa sieltä kättä pitkälle pään yläpuolelle. Ja ulos hengityksellä rentoutu. Sisähengityksellä kurota, kurota, kurota. Ja ulos rentoutu. Kaksi kertaa vielä, sisä ja ulos. Viimeinen, sisähengitys ja ulos. Oikein hyvä. Laske käsi vielä vartalon viereen ja tehdä viimeinen tällä suoralla jalalla. Nyt sisähengityksellä notkistat selkää, työnnä kantapäätä pois. Ulos, kun painat alaselkää lattiaa, niin nostat sitä kantapäätä. Eli tämä on vähän niin kuin vaaka, että se nousee vaan siitä selänpyöreydestä. Sisähengityksellä työnnä kantapäätä poispäin. Ulos, paina alaselkää lattiaan ja kantapää vähän nousee. Vatsalihakset tulee mukaan tähän liikkeeseen. Sisähengitys. Ja ulos. Viimeinen. Sisähengitys. Ja ulos. Hyvä. Vapauta jalka. Tuo sitten vasen polvi koukkuun. Avaa jalkoja noin matoleveydelle. Tuo kädet täältä, niin kuin kaktuskädet pään viereen. Hyvä. Ja lähdetään tekemään tämmöistä liikettä, eli sisähengityksellä tiputa polvet alas oikealle, oikein työnnät sitä vasenta polvea eteenpäin, ulos hengityksellä pala keskelle. Ja sisähengitys, työnnä polvea eteenpäin, käännyt vähän oikealle kyljelle ja takaisin. Ja vielä pari kertaa, käännyt, työnnä polvea eteenpäin. Pala takaisin.
viimeinen. Ja käännyttyenä polvea, vasenta polvea eteenpäin, palat takaisin. Hyvä. Nyt jos haluat, ota vähän isompaa liikettä, eli otetaan vasen käsi mukaan, sä voit katsoa vaikka ensimmäisen kierroksen. Eli se vähän melkein kääntyy tänne oikealle kyljelle. Kurotat sen vasemman kädenpään yli ja sitten palaat takaisin. Hyvä. Ja taas sisähengityksellä käänny ihan kyljellä asti. Ja palaat takaisin. Ja kaksi. Sisähengitys. Tää tuntuu niin vahvasti siellä lonkan koukistaessa ja semmoinen hyvä notkeen lonkan koukistaja ja terveen selän ja toimivan kehon salaisuus. Sisähengitys. Ja ulos, palataan takaisin keskelle. Oikein hyvä. Hienosti. Tässä oli meillä sitten meidän vasen puoli. Lähdetään sitten oikealle. Tuo sieltä sormet ristiin oikean säären päälle ja aloitellaan samasta liikkeestä. Eli uloshengityksellä paina alaselkä lattian, ala polvi rintaa, sisähengityksellä notkistat selkää. Ja ulos. Sisähengitys. Ja ulos. Sisähengitys. Viimeisen kerran ulos. Ja sisähengitys. Oikein hyvä. Nyt ulos, hae vielä polveen rintaa, paina alaselkää lattia, vapauta kädet ja suorista sieltä vasen jalka. Sisähengityksellä työnnä kantapäätä pois, notkista vähän selkää. Ulos, paina alaselkää lattia. Oikea jalka suorana siellä lattiassa. Sisähengityksellä työnnä kantapäätä pois. Ulos, paina alaselkä lattia ja kantapää kans liukuu sieltä lähemmäs. Sisähengitys. Ja ulos. Viimeinen. Sisähengitys. Ja ulos. Hyvä. Tuo sitten sieltä oikea käsipään viereen ja lähdet seuraavalla sisähengityksellä kurottaa kättä ylös, paina kantapäätä poispäin ja ulos, pala takaisin. Sisähengitys. Ja ulos. Sisähengitys. Ja ulos. Viimeinen. Sisähengitys. Ja ulos. Hyvä. Tuo oikea käsi takaisin vartalon viereen. Ja nyt lähtee ulos hengityksellä. Nosta kantapäätä vähän kuin painat alaselkää lattia. Sisähengityksellä tuo kantapää lattia. Työnnä kantapäätä pois. Ulos. Samalla kun painat alasella lattia, niin kantapää nousee ihan pikkusen. Sisähengitys. Ja ulos. Ja sisähengitys. Viimeinen. Ulos. Kantapää vähän nousee. Sisähengityksen laske jalka. Tuo polvi koukkuu, tuo molemmat kädet tästä pään viereen. Hyvä. Avaa jalkoja noin maton leveydelle ja lähdet seuraavalla sisähengityksellä laskemaan polvialas vasemmalle. Samalla työnnä sieltä oikeata polvea eteenpäin ja ulos, tuu takaisin keskelle. Sisähengityksellä taas kierrä vähän ja ulos keskelle. Sisähengitys. Ja ulos. Viimeinen. Sisähengitys. Ja ulos. Oikein hyvä. Sitten viimeiseksi otetaan tästä tämä oikea käsi mukaan. Eli lähdet taas kääntymään ihan sinne vasemmalle kyljelle asti. Sisähengityksellä kurotat oikea käden yli, käänny kyljelle asti ja
ulos, palataan takaisin keskelle. Sisään hengitys. Ja ulos. Sisään hengitys. Ja ulos. Viimeinen. Sisään hengitys. Ja ulos. Oikein hyvä. Pala takaisin keskelle. Hienosti. Halataan nyt polvet hetkeksi rintaa kiinni. Keinotellaan vähän täältä puolelta toiselle. Hyvä. Sitten nappaa kiinni vielä polvista. Ja lähde pyörittelemään polvia eri suuntiin. Eli tälleen rauhallisesti pyörittelet. Aina talaselkää lattia, kun polvet on lähellä rintaa. Voit jopa vähän notkistaa, kun polvet tulee sieltä kauempaa taas ulos. Hengitys, polvet rintaa. Ja sisään hengityksellä yhteen. Vaihat suuntaa. Sisään hengitys ja ulos, kun polvet on lähellä rintaa. Sisään. Ja ulos. Ja hyvä. Ja yhteen. Oikein hyvä. Laske jalat alas lattiaan ja ihan vielä vähän sen täältä myös rintakehä avataan. Tuodaan kädet sivulle, kaktuskädet, kämmenet osoittaa ylöspäin. Ja viimeinen harjoitus sitten lähtee tänne meidän rintakehälle. Saadaan myös ylävartaloa ihanasti liikkuvaksi ja öljyttyä. Niin tuo sieltä oikea polvi vasemman yli. Jos se tuntuu pahalta, niin jätä vaan polvet tälleen eli kuin erilleen. Tiputa jalat alas tänne sun vasemmalle puolelle. Hyvä. Voit laskea vaikka vasemman käden oikealle polvelle. Jos tää tuntuu pahalta, niin polvet vaikka päällekkäin. Hyvä. Nyt lähdetään piirtämään semmoista todella isoa ympyrää meidän oikealla kädellä. Ja hitaasti sieltä yli. Hyvä. Ota vielä vähän niskaa mukaan. Anna niska mennä sieltä käden mukana, ihan kun seuraisit silmillä sitä kättä. Saa silmätreeniä ja saa niska myös vapautusta. Vaiha suuntaa. Hyvä. Palataan keskelle. Sitten toinen puoli, sieltä vasen polvi oikea yli. Laske jalkoja alas oikealle. Taas jos haluat, polve voi myös olla päällekkäin. Voit tukea oikealla kädellä vasenta polvea. Tuo se vasen käsi ensin alas. Ja sitten lähdet piirtämään isoa ympyrää. Ja anna taas silmiesi seuraa tätä liikettä. Oikein tuntuu niin ihanalta, kun rutisee melkein. Tiedätkö, jos on istunut vaikka tietokoneella koko päivä ja sitten saa sen rintakehän auki, se on niin nautinnollista. Hyvä, vaiha suuntaa. Seuraa sitten sormiasi silmillä. Pyörittelet se olkanivelle auki. Palataan takaisin keskelle. Hienosti. Halaan vielä viimeisen kerran polvet sieltä rintaa kiinni. Ja että varmasti saadaan koko keho eljytty, niin liikutellaan vähän meidän lymfanesteitäkin. Eli nostetaan kädet jalat ilmaan. Lähdet liikuttelemaan ranteita, nilkkoja, pyörittelet sieltä. Ihana, kun lähtee lymfanesteet liikkeelle, niin saa sieltä imusolmukkeet puhdistettua meidän kehoa. Käännetään vähän tätä painovoimaa
tai niin kuin käännetään kroppa ylös alasin, niin sitten kaikki lähtee liikkeelle. Se on hyvä tunne. Jos haluatte, voit jopa ihan ravistellakin. Hengittää syvään sisään ja ulos, vaikka huokasta ulos. Toista vielä. Täältä pyöräytä itseäsi ylös istumaan. Jos sä haluat, sä voit jäädä totta kai myös makoilemaan lattialla sinne loppushavasanaan rentoutumaan. Mutta muuten tuu hetkeksi ylös istumaan, laske kädet alas polvilles. Joko kämmenet alaspäin tai käännä kämmenet ylöspäin. Hengitä syvää sisään ja rauhallisesti ulos. Sisähengitys. Ja ulos. Tuodaan kädet yhteen sydämellä. Hiero kämmeniä yhteen. Tehdään vähän lämpöä. Ja sitten tuodaan ne lämpöiset kädet suljettuja silmien eteen. Avataan silmät ja sitten tuodaan kädet yhteen sydämelle. Kiitos teille. Namaste. Mä toivon, että te voitte hyvin, että tunnette, että jollain tasolla se energia virtaa ehkä vielä kauniimmin teidän ihanassa kehossa, teidän temppelissä. Niin kiitos teille, että otitte aikaa ja joogasitte kanssani. Ja seuraavaa odotellessa, kertokaa mulle, mitä te haluatte tehdä, mitä teidän keho kaipaa, niin lähdetään siitä eteenpäin. Kiitos, moikka!